Krista, Jasko. Aivan kohta tähän monitoriin näytetään erään henkilön esitys eräästä elokuvasta. Tämä henkilö on mun entisiä oppilaitani. Kopioit tarkasti hänen kaikki tekemisensä. Esität ne eteenpäin, käännät myös tekstin suomeksi. Oletko ymmärtänyt? Kyllä. Panna nauha pyörimään. Red. Red. All right. Now focus. The color of this pen is The color of this pen is The color of the pen that I hold in my hand is Näin. Krista, pääsemme pinnallisen näyttelijän työn ytimeen. Oletko siellä valmis? Ei olla oltu. Oletko valmis? Olen. Pyydetään ensimmäinen kohde paikalle ja hän on Jussi. Katso tarkkaan. Täältä tulee. Ole hyvä, Krista. No niin. Keskity! Ei tarvita kuin hieman keskittymistä ja mielenrauhaa. Hyvä Riku, sinä pystyt siihen. Tämän kynän väri on... Tämän kynän väri on... Tämän kynän väri! Tämän kynän, jota minä pidän kädessäni, sen väri on... Hienoa! Huikea suoritus, Krista! Mä olen ällikällä lyöty. Kenestä oli kysymys? Jim Carrey. Hyvä. Jussi, muistat varmaan, mitä tapahtuu. Pyydetään Aku! Keskity, keskity. Sinä pystyt tähän, Riku. Sinä pystyt tähän. Oho, sinä menet vaan siihen, otat siitä siihen ja sanot sen äänen. Sen, tämän kynän väri on... Keskity siihen, sinä pystyt siihen, tämän kynän väri on... Kyllä sinä pystyt siihen, kun sinä yrität. Tämän kynän väri on... Sininen! Hyvä Jussi. Ja pois. Kenestä on kysymys? Olis tää Leppilampi. Ennen ottoa. Tää oli Leppilampi erikoislähikuvassa. Ole hyvä. Seuraavana paikalle tulee Jugi. Keskity, keskity, ja pystyt siihen, Riku, keskity, tämän kynän väri on, keskity, keskity, sä pystyt siihen, se on sininen. Kiitos, Aku. Kuka näyttelijä? Veikko Sinisalo. Veikko Sinisalo. Ole hyvä. Näyttää, että teatterihistorian opinnot on ainakin hallussa. Riku! Otetaan tää pois, niin ei herää väliä mieliyhtymiä. No niin, mutta laitetaan se sinne, niin ei herää väliä mieliyhtymiä. Ole hyvä. Keskity. Keskity.
Keskitty! Kynä! Kynä! Oh. Keskitty! Keskitty! Kynä! Siinä on kynä! Keskitty! Riku! Spede! Kenestä on kysymys? Spede! Siis Pasanen. Pertti Pasanen. Pertti Pasanen, terve. Okei, selvä. Otetaan nimittäin seuraava. Iina! Katso erittäin tarkasti. Ole hyvä, Riku. Keskity! Keskity! Kynä! Kynä! Keskity! Keskity! Siinä on kynä! Kynä! Keskity! Kenestä on kysymys? Klonkku. Klonkku. Siis Klonkku on sulle oikea ihminen. Kelle se ymmärrän, ei ole? Ymmärrän. Vaihda aineet ainakin. Otetaan seuraava näyttelijä siis. Armi! Ole hyvä. Keskity! Keskity! Kynä! Kynä! Keskity! Keskity! Ota kynä! Keskity! Hyvä, kiitos Iina. Armi. Kuten voimme päätellä, ilmaisu rentoutuu koko ajan. Armi, älä sano vielä, kenestä on kysymys, vaan esitä se reilulle miljoonalle ihmiselle. Oma tulkintasi siitä, mitä äsken näit. Ole hyvä. Keskity. Ja nyt on erittäin jännä kuulla, kenestä oli kysymys. Tämähän on siis toi Peter Franzén koirankynnen leikkaajasta. Terveisiä Peterille. Kiitos Armi. Ja katsotaan muistin virkistämiseksi alkuperäinen. Alright, you can beat this. It's all a matter of willpower. Test. Something small. Red. Red. All right? Now focus. The color of this pen is... The color of this pen is... The color of the pen that I hold in my hand is... Kuten voimme todeta, ei juuri muuttunut matkan varrella. Kyllä siellä nyt oli joka tapauksessa. Hyvä se oli, ja mitä nyt käytiin Leppilammessa, Sinisalossa, Pasasessa, mikä on yllättävää, ja Franzénissa. No Klonkku on ihan oma lukunsa. Joku teistä kuitenkin teki sen parhaiten. Välitti viestikapulan eteenpäin. Kuka sen päättää paikalla oleva studioyleisö? Me käymme pienellä katkolla, nähdään katkon jälkeen.